Metsähommissa tietysti moottorisaha on kätevä olla mukana. Tämähän niin kuin, senhän voi laittaa tonne takalaukkuhan yleisin, missä sitä voi kuljettaa, jos sen takalaukkuun laittaa. Mutta tietysti takalaukku on kätevä, tai takalaukussa on kätevä myös pitää jotain muuta. Ja tässä on tää meidän sahateline. Sehän tulee tämmösenä valmiina. Tästä löysätään tää alempi ruuvi. Tai siis ylempi. Sitten käännetään tämä. Pysetään tähän kiinni. Sitten kiristetään tämä siihen haluttuun paikkaan, että mihin sen haluaa. Tässä on. Se on ihan hyvä. Sitten vaan kiristetään tiukalle. Niin se ei sinä sivusuunnassa sitten heillä. Sitten sama juttu tälle meille yläruuveen. Tää voi vetää ihan kunnolla kiinni. Mutta mitenköhän meidän mönkiminä? Päästi ihan sitä pois.